Moi! Mä oon MC Tubegrov ja tossa on Nag. Sano moi! Moi! Joo, nyt me rikotaan tää maa. Ainakin yritetään. Ollaan vapaa-ajalla rikottu tätä jonkin verran. Ja käytettiin doormovari tonne. Näytän. Tonne. No niin, nyt tuore. Mä pääsen. Joo. Monista syistä mulla on ollut vähän kiireitä koulu rapittaa. Sen on pystynyt tekemään videoita, enkä ollut Naaginkaan muutenkaan täällä, niin sen on tehnyt videoita. Joo. Naag nauraa tosi just. Joo. Moi. Näitte, että mun tyyppi on vähän koska olen ostanut kamaa 10 VL:llä. Ja Naag osti mulle Dragonin jonkun takia. Ja huvin vuoksi. Sä käytät Dragonia? Myös. Tää on hienompi. Tää on isompi. Ei katsota. Joo. Joo. Ja kiitos 8 tilaajasta. Se on aika vähän. Paljon sulla? 6000. Just niin, joo. Lähe. Tuttuu takerissa. Joo, mä teen Naagin kanssa ehkä haastevideon, ehkä Beam Boostless. Haasteen joskus. Joo. Ja mä kerron, jos jotkut ei tiedä, Sansa the Cat-pelin sen, miten saa boksihatun siinä. Koodi on subboksi. Käykää kattoo mun kaverin kanava, se näkyy tossa. Joo, se oli mun kaverin kanava. Käykää kattoo se. Ja tilatkaa, jos pidätte, niin pidätte hänen kanavista. Tai kanavista kun videoista. Miksi sanoin kanavista, kun hänellä on vain yksi kanava. Yeah. Joo. Näytät sun parhaimmat kamat. Ota kaikki vaatteet pois ja ota kaikki parhaat kamat päälle. Tässä on mun parhaat.
Joo, me saatiin nyt jonkin verran rikottua. Kattokaa, näin paljon rikottu. Se ei olisi paljon. Ei helvetti. Mä oon kohta sun Mä oon kohta sun unissas. Oi vittu! Ui soo. Painajainen tuli. Mä teen ehkä vuoden päästä. Teen joskus videoita. Ilmoitusvideoita ainakin teen varmaan pihalla. Vittu! Joo. Kattoo. Mä kakkaan tulta. What the fuck? Mä laitoin valkoisen plugin. Kattokaa. Kattokaa. Oh yeah. This is man. Nyt mä piankin. Mä liikun sen voimalla slash. Terve. Hei, mene tähän keskelle. Ei. Mene keskelle. Ei. Minne? Ei. Joo, se oli tämmönen video tällä kertaa. Tilatkaa tän tyypin kanava. Joo. Tämmönen hassutteluvideo tällä kertaa. Ei hassuttelu, vaan krovivideo. Joo, laittakaa tykkäyksiä, kommentoikaa, tilatkaa kanava. Jos piditte videosta, laittakaa tykkäys. Jos todella paljon piditte, voitte laittaa suosikkeja, niin kaikki on vapaaehtoista. Se oli MC Tubecroft täällä tänään ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moi!